Useimmat putsaa tämän ja se on hyvä. Mutta se ei ole syy, miksi kuivausrumpu alkaa olla kuivaamasta pikkuhiljaa. Täältä löytyy huoltoluukun takaa tällainen suodatin, mitä yleensä ihmiset ei putsaa. Kuten on tällä kertaa käynyt tässä itsellekin. Ja nämä yleensä tukkeutuu hitaasti sellainen huomaamatta. Tällaisen likamäärän mukaan niin ei täältä mikään ilma läpi kule. Moni ostaa tässä vaiheessa, kun nämäkin on täysin tukossa, niin uuden koneen ihan turhaa. Et riittäisi, kun putsaisi nämä tarvittavat suodattimet täältä. Putsatuilla suodattimilla niin sähköä säästyy ja kuivausaika lyhenee huomattavasti.